Hola! Elikkä joo, me ollaan Katujen lapset ja me on Anna. No Ninna. Ja me ollaan täältä Pohjois-Karjalan perukoilta Joensuusta. Meillä on hyvin hauskoja videoita Tuloillaan. tuloillaan. Ja ne on sitten kuvausaika on siinä 8 aikaa illalla viiva kello 3 yöllä. Että älkää tuomitko. Että älkää tuomitko. Ja sitten meille saa laittaa ehdotuksia, millaista videoa haluuko naideita, kummalta vai molemmilta samaan Haasteita. aikaan. Mitä vaan. Että me tehdään, mutta sitten pitää myös haasteissinkin niin antaa ehdotuksia. Että emme nyt ihan hatusta voida vettää kumminkaan. No kyllä me hatustakin niitä voidaan vetää, mutta ei ihan aina. Niin. Että aina ei ajatus kulje. Ja tosi sitten meidän videon laatu on aika hyvä, koska ne kuvataan joko tietokoneella tällaiset tai sitten puhelimella ja silloin ne voi olla aika kökköstä, mutta koettakaa ymmärtää. Niin. Elikkäs näkyillään sitten varmaan seuraavan videon parissa. Bye bye!